Rautatievideot Suomi esittää. Tervetuloa aikamatkalle Hyvinkäältä Karkkilaan. Matkalla tutustumme entisen Hyvinkään Karkkilan kapearaiteisen rautatien historiaan. Nykyisin rata on purettu, mutta monia jäänteitä on maastossa näkyvissä. Onpahan muutama rautatieasemakin säilynyt jälkipolville. Hyvinkää-Karkkila-rautatien Hyvinkään asema sijaitsi Hangon radan ratapihan reunalla. Karkkilan kapearaiteinen rata kiersi Hangon radan ratapihan pohjoispuolelta. Asemarakennus oli pieni, noin 1910 rakennettu, arkkitehti Janssonin piirustuksiin tehty asema. Asema purettiin 1960-luvulla. Hyvinkään asemalla oli vain yksi raide, joten Karkkilaa lähtiessä juna peräytettiin Rauhalan ratapihalta asemalle. Hetken kuluttua Rauhala. Vi anländer om en stund till Rauhala. We will shortly arrive at Rauhala. Ensimmäinen seisake radalla sijaitsi Rauhalassa. Rauhalan kohdalla oli kolmioraide, joka erkani kohti myllyn parhaan varastoa. Kolmioraiteen keskellä oli veturitalli, joka purettiin vasta vuonna 2012. Seisakerakennus rakennettiin 1911, mutta nykyään se on purettu. Seuraavaksi muutama kuva Rauhalan kolmioraiteelta ja myllyn parhaan varastolta.
Parisen kilometriä Hyvinkäältä länteen rata ylitti valtatie 3 sillan. Tämän sillan jälkeen rata ylitti Vantaanjoen. Rautatiesillan pilari on jäljellä ja sillan paikalla on ei mihinkään johtava kävelysilta. Hetken kuluttua helle. Vi anländer om en stund till helle. We will shortly arrive at helle. Helletorpan tilan viereen sijoitettiin jo radan alkuvaiheessa Helteen seisake. Rata kulki Kytäjäntien viertä. Nykyisin tässä kohtaa ratapenkkaa ei enää näy. Hetken kuluttua Kytäjä. Vi anländer om en stund till Kytäjä. We will shortly arrive at Kytäjä. Kytäjän pysäkki oli radan alkuperäinen päätepiste. Rata Kytäjälle valmistui loppuvuodesta 1907 ja asemarakennus valmistui 1911. Asemaa on laajennettu myöhemmin, mutta se on säilynyt hyvässä kunnossa. Kytäjän itäpuolen peltoaukeilla kevättulvat nousivat useasti radan tasolle, mutta junat kulkivat silti. Asemarakennuksen lisäksi Kytäjän asemalla on alkuperäinen tavaramakasiini ja lastauslaituri. Rata Kytäjältä Karkkilaan avattiin 1911. Kytäjän kartanon maita halkonut rata ohitti Kytäjärven kulkien rantaviivaa pitkin komeissa maisemissa. Kytäjällä on jäljellä myös Kytäjän osuuskaupan rakennus vuodelta 1869, joka oli alun perin Kytäjän viinabränni, eli Nääs Prefabrik. Kaupan jälkeen näkyy myös yksi ainoista radan maaleikkauksista, joka on nykypäivänäkin näkyvissä. Hetken kuluttua Vanhakylä. Vi anländer om en stund till Vanhakylä. We will shortly arrive at Vanhakylä. Kytäjärven pohjoispuolella Vanhankylän entisen seisakkeen paikkeilla sijaitsee Suolijärven vanha saha- ja vesimylly. Vesi virtaa tässä Suolijärvestä padon kautta Kytäjärveen. Myllyn pohjoispuolelta Suolijärven rannasta löytyy ratalinjaa ja rata onkin kulkenut myllyn pohjoispuolelta kääntyen sitten Kytäjärven rantaan lännessä. Kytäjärven länsipäässä rata kulkee uudemman kerran rantaa pitkin, ja Kytäjärven hieno rantapengerkin on säilynyt.
Hetken kuluttua ihanainen. Vi anländer om en stund till ihanainen. We will shortly arrive at ihanainen. Ihanaisten liikennepaikka sijaitsee Kytäjän ja Linnanmäen asemien välissä. Seisakkeelle ei ollut kunnollista tieyhteyttä ja se palveli paikallisen maatilan tarpeita. Vanhat kuvat ihanaisista ovat toukokuulta 1960. Nykyisin ihanaisista löytyy ratalinjaa hiekkatien muodossa sekä tienviitta tekstillä ihanainen. Hetken kuluttua Linnanmäki. Vi anländer om en stund till Linnanmäki. We will shortly arrive at Linnanmäki. Linnanmäen asema 19 kilometrin päässä Hyvinkäältä oli käytössä koko radan liikennöintiajan vuodesta 1911 vuoteen 1967. Mustavalkokuva on vuodelta 1963. Siinä HKR-5 veturi vetää tavarajunaa kohti Hyvinkäätä. Asemarakennus on nykyäänkin jäljellä yksityiskäytössä. Hetken kuluttua Niittymäki. Vi anländer om en stund till Niittymäki. We will shortly arrive at Niittymäki. 2 kilometriä Linnanmäeltä länteen sijaitsi Niittymäen seisake. Siitä hieman länteen on Koirajoen silta, jossa tavaravaunusta on tehty siltakansi radan purkamisen jälkeen. Hetken kuluttua Läyliäinen. Vi anländer om en stund till Läyliäinen. We will shortly arrive at Läyliäinen. Läyliäisten asemarakennus on purettu vuonna 2008, mutta tavaramakasiini ja vesitorni halkovajoineen ovat jäljellä. Alun perin Läyliäisten asema rakennettiin Terijoelle, mutta siirrettiin sieltä myöhemmin Läyliäisiin. Rata on halkonut Läyliäisten keskustan ja nykyisin ratalinja on tiekäytössä. Hetken kuluttua Koiralampi. Vi anländer om en stund till Koiralampi.
we will shortly arrive at Koiralampi. Koiralammen seisake sijaitsi ilmeisesti Hautahuhdantien tasoristeyksen yhteydessä. Ratalinja on tässä kohti metsätienä ja seisakkeesta ei ole näkyviä jäänteitä. Lähistöllä sijainnut Koiralampi on rehevöitynyt vain pieneksi lammikoksi. Hetken kuluttua Vaskijärvi. Vianlenormen stund till Vaskijärvi. We will shortly arrive at Vaskijärvi. Vaskijärven asemarakennus valmistui 1911, mutta purettiin 1980-luvulla. Asemalla sijaitsi Levolammen soraraide, tavaramakasiini ja yksi sivuraide. Asemarakennuksen kiviportaat ovat jäljellä maastossa. Hetken kuluttua Huhtimo. Vianlenermen stund till Huhtimo. We will shortly arrive at Huhtimo. Huhtimon seisake oli kolmanneksi viimeinen liikennepaikka ennen Karkkilaa. Sen kohdalla maastossa on vain yksi ratapohja jäljellä. Tässä kohti rata on kulkenut suhteellisen korkeaa penkkaa pitkin. Hetken kuluttua Hunsala. Vianlenermen stund till Hunsala. We will shortly arrive at Hunsala. Hunsalan aseman ympäristö on säilynyt laajasti alkuperäisasussaan. Hunsalan jäljellä oleva asemarakennus on rakennettu vuonna 1923. Sen suunnitteli Hilding Ekelund Italian matkallaan. Ja rakennuksessa onkin Italiasta kopioitu asemakatoksen baldakiinireunus. Lisäksi asema-alueella on entisöity Karkkilan radan tavaravaunu HKR-25 ja sen alla lyhyt pätkä kiskoja muistomerkkinä. Näiden lisäksi asemalla on oranssi ratavartijan tupa sekä aseman vieressä alkuperäinen tavaramakasiini. Hunsalan jälkeen rata tekee jyrkän mutkan ja penger on heinikossa näkyvissä. Hunsalasta alle kilometrin päässä on Vaskijoen rautatiesilta, joka on ilmeisesti alkuperäinen vuodelta 1911. Silta on tyypiltään teräspalkkisilta. Hetken kuluttua Siikala. Vianlenermen stund till Siikala. We will shortly arrive at Siikala. Viimeinen seisake ennen Karkkilaa oli Siikala. Se sijaitsi peltoaukeiden vieressä ja seisakkeen jälkeen alkoi pitkä suora pätkä Karkkilaan. Siikalan kohdalla oli myös tasoristeys, jossa Pajuojantie ylitti radan. Siikalan jälkeisellä suoralla on vielä Kyrönojan rautatiesilta, joka on hyvin maastoutunut pusikon keskelle.
Hyvät matkustajat, saavumme Karkkilaan. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, vi anländer till Högfors. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Ladies and gentlemen, we will shortly arrive at Karkkila. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Karkkilan asemarakennus valmistui 1911 ja se purettiin luultavasti vuonna 1967. Karkkilaan saavuttaessa entisestä ratalinjasta on jäänteitä ratalinjana jäljellä. Ratapihasta muistuttavat kaksi varastorakennusta, joiden molempien viereen on kulkenut pistoraide. Myös Pyhäjärven rannalle johtaneen pistoraiteen paikka erottuu maastosta. Sen kohdalla oli myös kolmioraiden vetureiden kääntämistä varten. Entiseltä ratapihalta rata jatkui Högforsin tehtaille, jossa oli hiilenlastauspaikka. Rata kulki Karkkilan keskustassa maaleikkauksen läpi. Kyseinen maaleikkaus on nykyisin kävelytienä. Maaleikkauksien vieressä olevan parkkialueen aitana on käytetty rautatiekiskoja. Hiilenlastausraiteen lisäksi erillinen raide kulki Högforsin tehdasalueelle asti ylittäen myös Karjaanjoen. Nykyisin joen ylittävällä sillalla on edelleen kiskot jäljellä. Rata kulki kahden ison tehdasrakennuksen välistä. Nämä rakennukset näkyvät myös kuvassa.